eihän se kausi niin kuin hyvin ole mennyt, että on ollut kyllä tosi pettymys, että noilla pelaajilla mitä meillä on, niin pitäisi kyllä parempaan pystyä, että se oman pelin löytäminen on ollut aika vaikeaa, että he ei ole silleen pysty tasaisesti pelaamaan, että pelin sisällä on niin kuin ollut hyviä jaksoja, mutta sitten tulee niitä huonompia jaksoja ja sitten päästään maaleen, että se on se mun mielestä, ja sitten myös se, että pystyt niin kuin nauttimaan sitä pelistä, että tämmöistä vähän väkisin vääntämistä on ollut viime aikoina. Että ei ole mitään paineita nytten kuitenkaan, että yritetään vaan se oma peli silleen kulkemaan hyvin ja jotenkin nauttia sitä pelistä, että sen takia sitä kuitenkin pelataan, että sitä pystyttäisiin nauttimaan. Että ei meillä silleen niin kuin mitään suuria ongelmia kuitenkaan ole. No se on ihan hyvä joukko kyllä, että alkusarjassa oli tiukka peli meillä, että siinäkin pelissä niin hallittiin kyllä, että omalla pelillä ihan varmasti voitettavissa on sekin joukko, että ei siinä mitään ihmeellisempiä muita joukkoita. Jos miettii muuta joukkoita, niin ihan samalla niin kuin muutkin. Ja kyllä se on 2-0 meille tällä kertaa.